Mikäli koet itsesi erityisen herkäksi, en suosittele videon katsomista. Voit vaikka katsoa jonkun toisen videon kanavaltani. Hyvä, Siiri! Voisin laittaa teille tähän loppuun vielä yhden vähän korkeamman esteen, niin kuinka korkea tätä uskaltaisit hypätä? Ainakin metriä. Joo, se olisi varmaan aika hyvä korkeus. Mitäs mieltä Roosa on? No, kai se käy. Jemina, voisit tulla sieltä vaikka ekana ja tullaan oikeassa kierroksessa. Katse, pidätä. Hyvä. No niin, Silver, mennään. Kantapäät alas. Näin. Okei, Luna, rauhassa. Pohje. Voi hitsi. Uudestaan vaan, ja määrätietoisesti katsot esteen yli, niin Lunakin tietää, että siitä on tarkoitus hypätä, eikä kieltää. Joo. Rohkeasti vaan! Hyvä! Hyvä, Roosa! Hienosti meni. Sitten vaan loppuravit ja käynnit, ainakin 10 minuuttia pitää kävellä vähintään. Ja sitten menette vaan ottamaan hevosilta varusteet pois. Mitä sä, Roosa, teet tänään vielä? No, ei mulla mitään suunnitelmia, mä menen vaan kotiin. Haluaisitko tulla meille, kun me äiti iskaan mökin koko viikonlopun, niin voitais vaikka katsoa elokuvaa ja tilat pizzaa? Hei joo, kuulostaa ihan superkivalta, kyllä mä voisin tulla. Mun pitää vain ekaksi käydä kotona hakea kaikki tavarat ja lenkittää koira. Joo, no mä oon kotona koko aika vaan, niin sä voit tulla ihan sitten, kun itse pääset. Joo. Mikä elokuva katsottais sitten Netflixistä? Katsotaanko putkeen kaikki Barbie-leffat? Onks siellä edes niitä? Ei niitä Netflixissä varmaan oo, mut meillä on ne kaikki DVD-nä. Noni, hyvä, mut mä tuun teille jossain kohtaa sitten. Kyllä sä huomaat, kun mä koputan oveen. Joo, mennään yhtä matkaa kotiin, kun sä asut ihan mun naapurissa. Joo, mennään vaan. Kello on vasta 5. Roosa varmaan menee pari tuntia, niin mitä mä tekisin sillä aikaa? Mä voisin vaikka... Mä teen läksyt. Vitsin kokeet. Aina joutuu vaan harjoittelemaan. Tylsä kattoo elokuvia yksin. Ulkonakin alkaa jo hämärtämään. Mä koitan soittaa Roosalle. Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Kontaktmenu... Vitsit, sillä on aina akku ihan loppu. Ihan tyhmä. No nyt kyllä sitten tuli, just kun mä yritin soittaa. Tulossa! Roosa! Koputtiko joku tähän oveen oikeesti vai kuulis mä omiani? Jos sä yrität, Roosa, säikytellä mua, niin kohta et pääse sisään ollenkaan. Laita mä nyt tän oven kiinni. No, kyllä se koputtaa uudestaan.
tiesi, että se tulee koputtaa uudestaan. Oikeesti? Nyt oikeesti. Tää ei oo Roosa hauskaa, voiko sä lopettaa? Jos teet tälleen vielä kerrankin, niin sä et pääse enää meille. Vitsin ärsyttävä. Ihan oikeesti. Mä menen katsomaan telkkaria. Roosa saa luvan odottaa tuolla ulkona nyt. Luulee olevas niin hitsin hauska. Oikeesti? No kai mä menen avaamaan. Mä huomasin päästään tilamaista pizzaa. Mulla on nälkä. Mut ei siellä edes näy ketään. Oikeesti? Mitä tää oikeesti on? Roosa voisi säikäyttää mut ehkä kerran tai kaksi, mut kolmas kerta? En kyllä uskois. Okei, mä en edes avaa tätä ovea. Mä vaan ylireagoin. Varmaan joku oksa vaan hakkaa siihen oveen tai jotain. Ihan oikeesti? Mitä vitsiä täällä tapahtuu? Mä menen soittamaan hätänumeroon. Mitä? Mitä? Lähteekö täältä nyt sähkötkin? Missä mun puhelin on? Tuolla. Noniin, vastatkaa. Numeroon ei juuri nyt saa yhteyttä. Mutta eihän se voi mahdollista. Eihän jos soittaa hätänumeroon, ei se voi mennä vastaajaan. Nyt meni kyllä hermo. Kuka ikinä noita pränkkejä tekee, nyt saa kuulla kunniansa. Mun kotini ei tarvitse tulla häiritsemään. Okei. Mä uskallan. Wow! Mitä sä oikein teet? Roosa, sä oot vaan sinä. Miksi sulla on puukko kädessä senkin hullu? Mitä oot säikytellyt mua täällä viimeiset puoli tuntia, niin mitä sä oikein luulet? No en kyllä oo, mä just tulin. Päästä mut nyt sisään. Miksi sulla on valot sammutettuin? Älä oikeesti enää ikinä säikyttele mua noin. Mä melkein soitin 112, mutta se meni vastaajaan ja mä yritin soittaa sullekin jokin aika sitten ja sekin meni vastaajaan. Mä en oikeesti todellakaan oo säikytellyt sua. Mä just vasta tulin ja mulla on kyllä ihan melkein täynnä puhelimen akku, että kyllä se olisi pitänyt pystyä soittamaan mulle. No niin, en tiedä. Mut tilataanko pizzat? Joo, tilataan vaan. Miten täältä on sähkötkin pois, kun ei tullut myrskyä tai mitään? Teillä on joku ongelma täällä, koska puhelimet kai toimi. Niin, ja mä just tajusin, että eihän mä voida tilata pizzaa, kun ei mun puhelimen pysty soittamaan. Aivan, no mä voin yrittää soittaa. Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Voi vitsi. Mut hei, miltä on yksi pakaste pizza? Katsotaan. Toimiikohan toi uuni, jos sähköt on pois päältä? Toimii! Mitä ihmettä, miten se on mahdollista? Nam, niin hyvää. Kokeillaan, jos telkkari toimisi, niin katsotaan jotain nyt. Onko se kutsunut jonkun tänne? En oo, ja ennen kuin sä tulit, niin tuota koputtelua kuuluu vaikka kuinka monta kertaa. Ja kai kun menin katsomaan, niin siellä ei ollut ketään. Mä menen katsomaan. Oikeesti on varovainen. Ei täällä oo ketään. Niinhän mä sanoin. Mitä tää oikein on? Ei kuulta. Mitä nyt? Siellä puun takana oli joku. Mitä? Mitä me tehdään? Puhelimet kai toimi. Ja sä laitat oven lukkeen, niin yritetään olla täällä sisällä vaan. Äiti ja iskä tulee huomenna aamulla aikaisin muutenkin kotiin. Ja toi oli muutenkin varmaan joku naapurin pikkulapsista, joka vaan halusi pelotella meitä. Toivotaan niin. Mitä? Parvekkeen ovi ei ole lukossa! Hei, ei nyt kukaan sieltä tulisi.